päivää kauniit ihmiset. Volkswagen Golf 2008 farkku. Ruvetaan työstää poikinta takahiousta uusiksi. Luulen, että tästä tulee ihan hyvä työmaa jälleen kerran. Tää vähän tsiikaa. Lähdetään uimaan tuonne ihan täältä ihan alimmasta kierroksesta on jousi poikki. En nyt pääse näyttää eikä näykään, mutta sieltä se on poikki. Nyt ruvetaan vaihtaa. Eihän sieltä kun kuuluiset sanat taas ruvetaan hommiin. Sillä sitä pääsee. Pitäisi olla ihan semmonen, no sanotaan taas kohtuusimppeli juttu, mutta tämä voitaisiin mennä ihan miksikä vaan muuttua tässä. Hetkenä minä hyvänsä, niin eihän se. Mennään tonne alle taas ja ruvetaan paukuttelemaan. Jos nyt aivan vallan väärässä olen, niin no, menepäs. Mehän pitäisi saada toi pulttimutteri jutska tuosta auki ja voi olla vähän kovaa kiinni, mutta onhan mulla tossa nyt lämmittimiä ja kaiken näköistä työkalua olemassa, niin eiköhän me nyt toi yksi pitäisi toi laskea tosta alas tää tukivarsi. Tuosta tunkilla otetaan vähän kiinni, kun ruvetaan laskemaan, niin pitäisi saada tuo jousi tuolta näppärästi välistä pois. Niin vähän työkaluja ja kokeillaan vähän, miten tää lähtee tästä purkautumaan. Eli tuosta pitäisi saada nyt tuo pultti vaan irti tuosta välistä ja nää nyt auki. Mutteri ja pien pultti tuossa välissä, niin katsotaan. Voidaan ampua ihan raata auki. Katsotaan miten menkää. Yes. Sehän lähti. Herranjumala. No, eihän se. Aukastaan se ja ruvetaan jumppaamaan. On täällä ennen käyty ihan selkeästi, kun pulttikin on ja tosi siistin näköinen. Niin näköjään kulutuskamaa nämä takajouset näille autoille. Siitä vaan lasketaan se alas ja pitäisi jousen tulla sieltä ihan. No siitähän se on. Tähän se on poikki. Jääkö saatan vanhan tyngän tuolta jollain kaivettuun? No joo, ei tämä nyt toisaalta mitään hirveät elämyksiä tarjonnut. Toikin lähti hyvin tuohon vanhan jousenpätkä tuolta pois. Ja tänäs tähän tuohon kummipehmällä nyt. Oletko mitään väliä, koska tää on sama kierre kummaskin päälle. Vai onko? Näyttäis siltä tuonne. Et näyttää olevan mitään erilaista näissä jousien päissä. Näytetään vaihtaa nyt. Mä väitän, että me ollaan niinku tässä aika hyvä. Eli on siellä ihan paikallaan ja ylhäällä ihan paikallaan ja sitten vaan nostaa sen tuohon tunkilla ylös ja uusi pultti väliin, niin se pitäisi olla niinku vaihdettu sitten.
Ei tää nyt voi näin helposti mennä kyllä. Ruvetaan vääntää ylöspäin, katsotaan miten meidän taas käy. Tää on aina jännää, kun joku tuntuu niin helpolta. Kyllä se yleensä sitä on. Se on aika vanha auto rupeaa olemaan. Säätöpulttia me nyt ei kosketa, sekin on täällä uusi, mutta siihen me nyt ei lähdetä roplaa yhtään sitä. Ja anna vaan toi uusi pultti ja uusi mutsku. Niin selvitään sillä ja laitetaan sinne vähän ruimelia väliin. No. Noin. Yes sir. Kyllä tää hyvä tulee. Ruvetaan nostaa tukivartta tuosta paikalle ylös takaisin, niin katsotaan. No,